Sitten mennään. Hei kaikille, tervetuloa Tietoiskuun. Mä oon Tuija Tuormaa, Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen ehkäisevän työn asiantuntija. Oon tänään Tietoiskussa juontajana. Tänään te huoltajat saatte tietoa vapen ja nikotiinituotteiden terveyshaitoista ja eri tukitahoista. Linkkejä, kuinka keskustella aiheesta lasten ja nuorten kanssa ja tietoa, millaisia lieveilmiöitä vape- ja nikotiinikauppaan liittyy. Muutamia käytännön asioita vielä alkuun, eli linjojen päässä olevien kamerat ja äänet on pois päältä. Kun teillä tulee kysymyksiä, kirjoittakaa ne chattiin. Sinne tulleisiin kysymyksiin me vastataan chatissa illan aikana ja myös illan lopuksi. Kysymysten pohjalta tehdään myös kysymys- ja vastauskoonti, joka sekin löytyy muutaman viikon sisällä tästä tietoiskusta Uudenmaan hyvinvointialueiden nettisivujen uutisissa. Tämä tallennetaan ja tallennekin tulee 2 viikon sisällä Uudenmaan hyvinvointialueiden ja Helsingin kaupungin keskitettyihin hyvinvoinnin edistämisen palveluiden YouTube-kanaville suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi tekstitettyinä. Illan loppupuolella toivotaan myös, että käytte vastaamassa lyhyen anonyymin palautekyselyyn. Chattiin tulee linkki siihen. Tässä vaiheessa mä haluaisin kutsua meidän illan ensimmäisen puhujan Ramille, eli terveyden edistämisen asiantuntija Elina Hartikaisen syöpäjärjestöstä kertomaan vape- ja nikotiinituotteiden vaikutuksista nuorten terveyteen. Olepa hyvä, Elina. No terve vaan ja mukavaa iltaa munkin puolesta kaikille. Tosiaan nimi oli Elina Hartikainen ja tulen siis syöpäjärjestöjen nuorten terveyden edistämisen tiimistä ja meillä on tavoitteena edistää nuorissa sellaisia elintapoja, jotka ehkäisee syöpää. Ja siksi ollaan toki tosi iloisia tämän päivän puheenvuorosta, sillä tupakka- ja nikotiinituotteet ovat kuitenkin yhä väestössä eniten niitä terveyseroja aiheuttavia elintapoja tai niihin liittyviä terveysriskejä. Ja vielä teillä huoltajilla on tässä erittäin hyvä mahdollisuus toimia nuorten nikotiinittomuuden tukena ja edistää näin nuorten terveyttä. Ja tänään tosiaan vähän kerron siitä, että mitä haittoja ne vape aiheuttaa ja tarjotaan sitten muitakin keinoja ja tietoa sen tueksi, että miten niistä asioista voisi puhua ja millä välineillä. Mitenköhän mä saan nyt dian vaihtumaan tuolta? Noniin. Eli nuorillehan tätä vapea markkinoidaan nyt terveellisenä vaihtoehtona tupakalle, mitä se ei kyllä ole. Jos joku on katsonut Netflixistä Big Vape-nimisen tokkarin, en tässä markkinoi sinänsä, mutta mielestäni siinä oli hyvin viihteellisesti esitetty tätä ilmiötä ja siellä oli hyvä vertaus siitä, että kun puhutaan vaikkapa eri tupakkatuotteiden haitoista, niin se on vähän sama kuin vertaisi sitä, että kumpi on haitallisempaa, että jos hyppää vaikka 20 kerroksesta asfaltille tai hyppää 30 kerroksesta asfaltille. No, kaikki tietää, että molemmista varmaan voi tulla tosi huonoa jälkeä ja silti joku varmaan osaa osoittaa, että se 30 hyppääminen on haitallisempaa kuin 20. Mutta meidän näkökulmasta siis ei ole niinkään väliä, kun nuorista puhutaan, että mikä se on se nikotiini- tai tupakkatuote, mistä puhutaan. Ja halutaan aina korostaa sitä, että ihan kaikki tupakka- ja nikotiinituotteet on terveydelle ja nuorten kehitykselle varsinkin haitallisia. Ja niitä tuotteita tulee koko ajan ihan uusia, tupakkateollisuus jatkuvasti kehittää, eikä tutkimustieto pysy sen perässä. Ja niinpä niin kuin yleisesti myös tupakka- ja nikotiinituotteista ja varsinkin nikotiinihaitoista pitäisi puhua paljon enemmän. Mutta nyt kun tämä vape-ilmiö on näin iso ja näkyy näin vahvasti, on osa nuorisokulttuuria, niin on toki tärkeää, että puhutaan nyt tänään tästä vapesta ja siihen liittyvistä ilmiöistä ja riskistä. Nuoret tosiaan tarvitsevat sitä oikeaa tietoa, ei pelkästään niistä haitoista. Semmoinen haittalähtöinen valistus ja luennointi ei ainoastaan toimi. Tarvitaan myös, että nuoret ymmärtää, mitä se tupakkateollisuus yrittää, mitkä sen vaikuttamiskeinot on
ihan niitä keinoja, että miten kieltäytyä, miksi kieltäytyä, niin sitä tietoa ja motivaatiota tarvitaan nuorille. Syksyllä julkaistut kouluterveyskyselyt antaa tosi hyvää tietoa siitä, miten paljon eri tupakka- ja nikotiinituotteita tällä hetkellä Suomessa käytetään. Se on laaja tutkimus ja se tosiaan osoitti sen, että tästä ilmiöstä on ihan syytä olla huolissaan. Näyttää siltä, että ylipäätään vuosia jatkunut positiivinen kehitys nikotiinittomuuteen on hidastunut, jopa pysähtynyt. Ja nämä uudet tuotteet, kuten vape, selittää kyllä sitä asiaa tosi vahvasti, mutta samalla tupakan ja muiden nikotiinituotteiden yhteiskäyttö on yleistynyt, eikä se tupakointikaan ole ihan mikään poiskuollut asia, eli senkin puolesta niin kuin kaikista tuotteista on hyvä pysyä kärryllä ja puhua sitten nuorten kanssa. No nämä sähkösavukkeet näyttäytyy, että ne on erityisen suosittuja tyttöjen keskuudessa ja varsinkin tuolla niin kuin yläastemaailmassa. Siellä 8.–9. luokkalaisista liki 1/3 oli jo kokeillut sähkötupakkaa ja nuorilla ikäryhmillä nimenomaan tämä näyttää niin kuin vahvalta trendiltä. Ja vaikka kyse on uudesta ilmiöstä, niin nyt jo sähkösavukekokeilut ja päivittäinen käyttö on yhtä yleistä tai jopa yleisempää kuin se tupakointi tai nuuskaaminen, ainakin siellä yläkoulussa ja lukiolaisilla. Ja mikä on tietysti huolestuttavaa nyt tämän sähkötupakan osalta on, että niitä kokeiluja on enenevissä määrin jo siellä 4.–5. mikä on nuorin ikäryhmä, mitä tämä kouluterveyskysely kuvaa, mutta sitten taas, jos medioita on seurannut tai kuullut oppilaitosväen puheita, niin kyllä niitä kokeiluita näyttäisi valitettavasti olevan jo ihan ensimmäisillä luokka-asteilla. Ja ehkä näitä nuorimpia ikäryhmiä kiinnostaa erityisesti se nikotiiniton, usein makuaineita sisältävä vape, mikä ei ole kyllä haitaton sekään. Päinvastoin tiedetään esimerkiksi, että ne makuaineet voi olla jopa haitallisimpia keuhkoille kuin ne itse nikotiininesteet. Ja joka tapauksessa sitten se yhteiskäyttö, eri tuotteiden käyttö sekaisin on lisääntynyt ja monet käyttää niin kuin monia tuotteita säännöllisesti ja tiedetään, että niiden nikotiinittomien vapeen käyttö johtaa tosi usein sitten nikotiinisten tuotteiden käyttöön. Siinä opitaan se käyttötapa ja tulee tutuksi, niin voi olla hyvin helppo siirtyä sitten nikotiinillisiin, eikä nuoret aina edes tiedä, että mitä ne sisältää ne höyryt ja nesteet, niin voi olla, että vahingossa sitten yhtäkkiä siirrytäänkin käyttämään niitä nikotiinillisia. Mutta summa summarum kaikki ne tuotteet on siis haitallisia ja niiden käyttöä ja kokeilua tulisi kyllä ehkäistä. Tosiaan tämä vape-ilmiö on ihan maailmanlaajuinen, ei ole mikään Pohjoismaiden tai Suomen oma ilmiö. Tässä on tutkimuksen tuloksia, jotka on tosi hyvin yleistettävissä ihan Suomen oloihinkin. Koska ne sähkösavukkeet on osiltaan kielletty alaikäisiltä, niin on tosi luonnollista tietysti, että niitä tuotteita saadaan välittäjän kautta ja myös somesta. Varsinkin kouluterveyskyselystä kävi ilmi, että toi somekauppa käy kuumana ja erityisesti tytöt ostaa niitä tuotteita somen välityksellä. Ja sehän tarkoittaa, että niitä ostetaan tuntemattomilta ja silloin aina siihen liittyykin monenlaisia lieveilmiöitä. Itse asiassa tässä tänään puhujaparina oleva olisin voinutkin kysyä tähän väliin noista lieveilmiöistä, mitä sinä olet kuullut tästä teemasta nimenomaan, kun näitä vapeja hankitaan tuntemattomilta, niitä hankitaan somen kautta, välittäjien kautta. Mitä sun tietoon on tullut, minkälaisia lieveilmiöitä tähän liittyy? Joo, eli Hannu Väänänen täältä Länsi-Uudenmaan poliisilaitokselta vaan hei. Ja Elinan kysymykseen ollaan tästä juteltukin, niin nämä lieveilmiöt, mitkä tähän liittyy tähän vapen hankkimiseen ja nuorten hankkimaan vapeen, niin ainakin meidän työssä näkyy hyvin paljon se, että niitä tilataan esimerkiksi Kiinasta tai muualta ulkomailta ja kukaan ei oikein pysty sanomaan, että mitä niissä on. Niissä on tuotemerkinnät niissä
tupakkatuotteissa, mutta niiden paikkansa pitävyydestä ei kukaan voi oikein sanoa mitään. Siitä oli se Yleisradion tai Ylen muistaakseni tutkimuskin, tai joku toimittaja lähetti niitä ihan labraan ja selvitti, että siellä on muun muassa lyijyä ja muita kemikaaleja, joita höyrystyneenä sitten vedetään henkeä. Eli näillä, jotka tekee näitä laitteita ja näitä vapenesteitä, niin niille ei välttämättä ole yhtään samanlaiset standardit niiden valmistamiseen kuin Suomessa. Eli kukaan ei pysty varmuuden sanoa, että mitä ne lapset sieltä, kun ne hankkii näitä laitteita ja aineita, niin vetää henkeensä. Sen lisäksi niin ne tuodaan tuon normaali tuontikanavan ohi ja siellä on salakuljetusta ja vaikka mitä niiden ympärillä tapahtuu. Ja sitten kun nämä lapset saa niitä, kun niitä on hankala saada täältä Suomesta laillisesti, niin niitä ostetaan sitten kavereilta ja tuntemattomilta nuorilta tuolta, ja niissä otetaan isompaa hintaa tietysti, kun se hankintahinta on ollut, ja niihin syntyy sitten velkoja, niitä peritään väkivallalla, niitä tällaisia nuorten välisiä velkoja näistä vapehommista. On jopa tapauksia, jossa kun on saatu yhdet henkäisyt sieltä tai pari henkäisyä sieltä, niin sitten joku keksinyt, että siitä syntyy velkasuhde, ja sitten sitä rahaa on ruvettu perimään sitten väkivallalla uhkaamalla ihan. Ja sitten kun nämä on muodostanut näitä myyntikanavia, nämä lapset ja nuoret, niin sitten on ruvettu muodostaa tällaisia myyntireviirejä, ja se rupeaa muistuttaa tällaista huumausainekaupan tyyppistä toimintamallia siinä. Ja ne on oikeastaan ne lieveilmiöt, mitkä tässä niin kuin meillä on. Eli se ei ole pelkästään se vapen niin kuin polttaminen tai käyttäminen ja ne terveyshyödyt, vaan siihen tulee hyvin äkkiä sitten muun muassa järjestäytynyttä rikollisuutta ja väkivaltaa, kun sitä joudutaan hankkimaan sitten laittomista kanavista sitä tavaraa. Olisiko tässä sitä mitä? Joo, mietin vielä, että kuinka yleistä tämä on, aika raflaavia niin kuin otsikoita saa lukea näistä väkivaltaisuuksista ja tällaisista velan perinnästä. Onko se niin kuin, sun näkökulmasta arkipäivää vai onko se liioiteltua, mikä nyt lehtissä lukee? Ei se ole liioiteltu, että kyllä se meillä näkyy ihan jopa päivittäin täällä ja kouluissa ja tuolla ulkona. Ja nämä lapset ja nuoret, jotka lähtee siihen mukaan ja rupeaa hankkimaan niitä, niin ne ei ymmärrä siitä, että kun ne lähtee mukaan siihen toimintaan, että se on rikollista, siihen liittyy rikoksia ja tosissaan tämä väkivalta, ja siinä saattaa itsensä altistaa ihan valitettavasti myös väkivallan uhkalle siinä, että lähtee tähän touhuun mukaan. Ja sitten meillä on vanhempia, jotka välittää näille lapsille. Meillä on jopa vanhempia, jotka tukee tätä lasten harrastusta myydä näitä vapea-asioita. Joo, kuulostaa melko huolestuttavalle tämäkin haara. Mutta jos jatketaan tästä tutkimuksesta vielä, niin sanoit, että niitä on vaikea laillisesti saada, niin nuorten näkökulmasta niitä on kuitenkin helppo saada käsinsä. Ei tietenkään laillisia väyliä, mutta että sitä somen kautta sitä on tarjolla niin paljon, kun vaan nuoret sitä haluaa. Että ei se saatavuus ei ole ongelma, mutta siihen liittyy tosiaan näitä lieveilmiöitä. Mutta sen puolesta ei pystytä ajattelemaan, että jotenkin piilottamalla ja estämällä nuorten pääsy käsiksi näihin tuotteisiin, niin pystyttäisiin jotenkin ehkäisemään tätä ongelmaa. Kyllä meidän pitää ennemmin pystyä luomaan sellaista tietoa ja herätellä nuorissa sellaisia ajatuksia, että vaikka joku kaveri sitä vapea hänelle tarjoaa tai Snapchatissa tulee ilmoitus, missä sitä myydään, niin hän ei kuitenkaan päätä sitä käyttää tai ottaa. Mutta tässä on vielä keskellä tilastoa siitä, että kuinka tämmöinen silloin tällöin käyttö tai kokeilu on tosi iso riskitekijä sille, että päätyy säännölliseksi käyttäjäksi. Ja tämä on syy, minkä takia sitten vanhempienkaan ei pitäisi nuoruuden hinnalla tai nuoruudella selitellä ja antaa nuorille mahdollisuus kokeilla ja käyttää, koska tottahan se on, että nuorena tekee mieli varmasti kokeilla uusia asioita ja päihteet on yksi osa sitä, mutta tiedetään, että tämmöiset joskus käyttäneet kokeilut johtaa valitettavasti tosi usein sitten säännölliseen nikotiinituotteiden käyttöön. Nikotiini on tosi vahva riippuvuutta aiheuttava aine ja vaikka se nuori ajattelisikin, että hän nyt tämmöistä mukavaa kokeilua harrastelee, niin sitten voikin yhtäkkiä huomata, että onkin käyttänyt jo vuosikausia, kun ei pääse siitä sitten eroon. Eli ei pitäisi myöskään tällaisia kokeiluja sallia.
Mutta käydään nyt kuitenkin pohjalle vähän faktaa siitä, että mikä tämä vape nyt sitten oikeastaan on, mikä se laite on. Sehän on siis sähkölaite, joka kuumentaa siihen laitetun nesteen aerosoliksi. Nuoret usein puhuu, että sehän on vain vesihöyryä, niin se ei ole kyllä totta. Mikä muu kuin veden höyrystäminen niin muuttuu sitten aerosoliksi ja se vesihöyry on ihan eri asia. Ja vapen höyry sisältää paljonkin keuhkoille ja keholle haitallisia yhdisteitä. Ja sitä höyryä sitten hengitellään tupakan lailla keuhkoihin ja se ei kuitenkaan sisällä siis tupakkakasvia eikä siinä tapahdu palaamisreaktioja. Ja nämä on tavallaan ne kaksi asiaa, millä tupakkateollisuus sitten perustelee, että miten vapet on terveellisimpiä kuin vaikkapa perinteinen se tupakka. Vapelaitteita on hyvin monenlaisia, on kertakäyttöisiä ja monikäyttöisiä. Ne kertakäyttöiset sähkösavukkeet on niitä valmiiksi täytettyjä laitteita, joita ei siis voi ladata tai täyttää uudelleen, tai ainakaan ne ei ole siihen tarkoitettu. Nuoret kyllä tuunaa niitä tosi paljon, ja esimerkiksi somessa näkee tosi paljon vinkkejä, videoita siitä, että miten niitä kerttisvapeja sitten uudelleen täytetään, ja ne on tosi paljon edullisempia kuin ne monikäyttöiset, ja sen takia nämä onkin niitä, mitä nuoret suosii. Sitten niitä monikäyttöisissä laitteissa on ne on ladattavia ja sitten niissä ne säiliöt on joko vaihdettavia tai uudelleen täytettäviä. Ja se taas mahdollistaa sen, että niitä nesteitä on helppo itse sekoitella. Ja monet ajattelee taas, että näin pystyy tekemään niistä vielä jotenkin terveellisempiä, että valitsee itse ne ainesosat tarkasti, niin pystyisi välttämään haitoilta. Meillä on meidän nuorille suunnatulla sivustolla semmoinen kysy asiantuntijaa palsta ja sinne on tullut useitakin kysymyksiä nyt siitä, että ei kai vapesta ole mitään haittaa, jos mä itse valitsen aineet, että mä en ota tätä ainesosaa ja valitsen vaan tämän verran nikotiinia, niin ei kai siitä mulle sitten mitään haittaa voi olla. Niin todellisuudessa on tosi vaikea tietää tosiaan, mitä ne sisältää, niin kuin Hannu äsken kerron siitä vielä vähän kohta lisää. No, tämän lisäksi on sitten vielä semmoisia edistyneempiä sähkösavukkeita, jotka tarjoaa tosi paljon erilaisia säätömahdollisuuksia, mutta tosiaan ne kertakäyttöiset on niitä, mitä nyt nuoret näyttäisi eniten suosiven. Ja tosiaan sitten ihan niin kuin sähköturvallisuuskaan ei ole kaikissa näissä laitteissa kunnossa, varsinkin jos niitä hankitaan sieltä Kiinakaupoista. Niitähän uutisoitu ja on myös nähty, että niitä on vaikkapa räjähdellyt niitä laitteita. Eli mitä ne siis sisältää? Ne nesteet sisältää usein sellaisen pohjanesteen. Siinä on makuaineita ja usein myös nikotiinia. Ja nämäkin perusaineet voi höyrystyessään ja keuhkoihin hengitettynä olla tosi haitallisia, varsinkin keuhkoille, mutta myös koko keholle ja terveydelle. Näiden perusaineiden lisäksi niistä nesteistä on tosiaan löydetty tosi paljon erilaisia epäpuhtauksia, niin kuin Hannu äsken kertoi, että siinä Ylen tekemässä tutkimuksessa löydettiin lyijyä, niin sen lisäksi on löydetty vaikka lääkeaineita, kasvimyrkkyjen jäämiä, raskasmetalleja, säilöntäaineita, pesuainetta jopa. Ja jokainen voi varmaan jo maalaisjärjellä ymmärtää, ettei tällaisten aineiden hengittely keuhkoihin voi olla kovin terveellistä. Näiden epäpuhtauksien lisäksi ne tuoteselosteet tosiaan on tosi epäselviä ja ne nesteiden pitoisuudet myös vaihtelee. On esimerkiksi tutkittu, että sellaiset vapet, joita on markkinoitu nikotiinittomana, niin niistä onkin löydetty sitten nikotiinia. Tai sitten samanmerkkisiä nikotiinillisia nesteitä on vertailtu, niissä on ollut tosi eri verran sitä nikotiinia. Eli käyttäjän on tosi mahdoton tietää, että mitä se vape oikeastaan sisältää, varsinkin kun niitä tilataan sieltä Kiinan markkinoilta, eikä siellä ole ihan samanlaiset määräykset. Ja sitten vielä kun niitä hankitaan tosi pimeiltä markkinoilta, niin eihän sitä tiedä, minkälaisia väärennyksiä niitä onkaan käytössä. No, markkinoilla on lisäksi nyt tosi paljon sellaisia nesteitä, jotka sisältää siis nikotiinisuolaa, ja sen tarkoitus on semmoinen alhaisempi pH-arvo, joka on käyttäjäystävällisempi, eli siitä nesteestä voidaan tehdä vahvempaa ja sitä on silti helppo käyttää.
Se on tosi vanha keksintö, tupakkateollisuuden käyttämä, mutta ehkä ensimmäisenä tämä Joule-yhtiö rupesi lisäämään sitä näihin sähkösavukkeisiin, kun se huomasi, että sellaiset paatuneet tupakoijat, jotka polttaa tosi paljon, niin ne ei saa siitä sähkösavukkeesta tarpeeksi pärinää, ne ei saa siitä sitä tunnetta, että ne polttaisi. Ja sitten ne halusi tehdä niin vahvaa nikotiininestettä, että kaikista paatuneemmatkin tupakoijat pystyisivät lopettamaan sen tupakoinnin sen avulla. Ja siitä on tosiaan nyt niin vahvoja nikotiininesteitä, että siitä hyvin kokenutkin tupakoija sit saa sellaiset värinät, että siihen on helppo vaihtaa ja jää koukkuun. Ja ne merkinnät on tosi epäselviä. Justiin vastasin muutamalle nuorelle, jotka kyseli, että paljonkohan tässä mun vapessa on nyt nikotiinia, kun yhtäkkiä on ruvennut oksettaa ja hengästyttää, kun olisi maratonin juossut. Ja yritän sitten selvitellä, että minkälaisia niissä tuoteselosteet nykyään on. Niin monet on sillä lailla, että tässä on vaikkapa 0–50 milligrammaa nikotiinia. Ei kerro mitään. Sitten siinä voi perässä lukea joku prosenttiluku, vaikka 2% 5% nikotiinisuolaa, enkä tosiaan itsekään ihan selvillä, että mitä nämä merkinnät tarkoittaa. Tarkoittaako se, että siitä 20 milligrammasta 5% on nikotiinisuolaa, vai onko se vielä vahvempaa, koska se nikotiinisuola nimenomaan on vahvempaa ja koukuttavampaa kuin sitten perinteinen nikotiini. Ja nuorethan puhuu, että tässä on vaikka 5% nikotiinia, niin mitä se heille nyt sitten kertoo, kuinka hyvin he osaa arvioida sitä itsekään, että minkälaisista nikotiinituotteista on kyse. Ja täällä on koristellut näitä dioja näillä erilaisilla vapetuotteilla, niin voitte samalla katsella, että minkä näköisiä tuotteita löytyy. Täällä esimerkiksi nyt on tämmöinen kauhean kaunis avaimenperä, mistä ei ensimmäisenä ehkä tulisi mieleen, että sekin on vape-tuote. Nuorilta kun on kysytty, niin heidän asenteet nyt tätä sähkösavuketta vapea-kohtaa on tosi myönteisiä. He hyväksyy oma-ikäisillä sen tuotteen käytön, se näyttäisi olevan ihan ok. Ja näyttää, että tämä vape on nyt se trendikkäin tuote, ainakin näissä alaikäisissä käyttäjissä. Ja seuraavaksi aion avata nyt sitten tupakkateollisuuden keinoja, millä se ehkä onnistunut luomaan tämän trendin. Eli tosiaan tupakkateollisuus tietää, mitä ne nuoret haluaa. Tarjolla on lukuisia erilaisia vaihtoehtoja, on niitä makuvaihtoehtoja, on makeismakuja ja nuoret monesti perusteleekin sitä käyttöä, että ne maistuu ja tuoksuu hyvälle ja samalla ne kaikki makuaineet hälventää sitä mielikuvaa, että ne olisi jotenkin haitallisia. Sellainen kitkerä vanha tupakan haju ja tunne varmasti jotenkin niin kuin varoittaa, mutta sitten jos se onkin tosi karkin makusta, niin voi se olla, että siitä ei heti tule semmoinen ajatuskaan, että se olisi kovin haitallista. Se höyry on musta tosi niin kuin mietoa, se ei haise pahalta, se on huomaamatonta, eli se on myös helpompi piilottaa ja osassa sitten on semmoinen hajuvesimainen haju, joka on niin kuin ennemmin miellyttävä kuin vaikka perinteinen tupakka. Ne laitteet on nykyään tosi pienikokoisia, niissä on mitä kekseleimpiä muotoiluja. Ne voi näyttää ihan joltain peliltä tai huulipunalta tai vaikkapa pirtelöjuomalta ja löytyy niin kuin jokaisen makuun ihan varmasti joku tuote. Nuoria kiinnostaa innovatiivisuus, niissä on osassa tosi monimutkaisia ominaisuuksia, on säädettäviä tehoja, lämpötiloja, kosketusnäyttöjä, langattomia yhteyksiä, vaihdettavia osia ja monenlaisia tyyliä tosiaan, että se voi toimia vähän niin kuin jonain asusteena ja sitä kautta nuoret voi jopa ilmaista itseään. Se on tavallaan kuin joku iPhone tai semmoinen selkeä symboli ja valinta käyttää sitä tietynlaista vapea. Ja kun katsoo näitä kaikkia ominaisuuksia ja erityyppisiä vapeja, mitä on olemassa, ja vertaa siihen, että tupakkateollisuushan väittää, että sähkösavuke on tupakoinnin lopettamisen väline, niin onko nämä teidän mielestä, vastaako tämä tuotekehittely sitä ajatusta, että suunnataan tuote aikuisille, ehkä semmoiselle keski-ikäiselle miehelle, jolla tupakointi nyt on sitä yleisintä, niin saatte itse päättää, mitä mieltä olette tästä asiasta. Täällä on hyvä tämä ylin mainos, että ketähän nämä
yhtiöt yrittää niin kuin saada koukkuun näillä kaikilla innovatiivisuudellaan ja tuotteillaan. Tässä on vielä toinen slaidi näitä erilaisia vapetuotteita. Tuolla on noita tosi erilaisia juoman näköisiä vapeja tosi paljon liikkeellä. Ja sitten on niin kuin naisille tämmöisiä hienostuneita vapetuotteita. Näiden yläkulmassa olevien merkki on joku Lady Goo. Ja sitten on tämmöisiä tosi niin kuin lapsellisia Mario-karakteereja, mikä tämä onkaan tämmöinen nalle, erilaisia juomia ja tosiaan tuommoinen oikein niin kuin huulipunan näköinen tuote, mitä niin kuin ei uskoskaan, että se voi olla joku vapetuote. No sen lisäksi tästä vapettamisesta on tehty someilmiö ja nimenomaan tehty. Ei ole ihan sattumaa, että some on täynnä näitä haastevideoita, temppuvideoita, vinkkejä niiden laitteiden tuunaamiseen tai piilottamiseen. Tupakkateollisuudella on tässäkin ollut kyllä näppinsä pelissä ja he käyttää tosi paljon apunaan somen piilomarkkinoinnissa vaikuttajia. Ja piilomarkkinointihan on sitä, että vaikka elokuvien tai televisio-ohjelmien, musiikkivideojen ja nyt erityisesti tällä somessa, niin sitä tuotetta näytetään tai mainitaan jotenkin luontevana osana sitä videota tai kohtausta, eikä sitä tuotetta siinä niin kuin varsinaisesti mainosteta. Että se voi vaan niin kuin olla siinä vähän niin kuin just asusteena, kun joku nuori oikein terveen näköinen jotain tekee siinä. Ja esimerkkinä on esimerkiksi lasten pelejä, missä niin kuin omalle hahmolle voi nykyään lisätä sähkösavukkeen ja saada sen vapettamaan, niin sehän on tosi tämmöistä taitavaa piilomarkkinointia. Ja kaikki nämä tällaiset somevideot. Ja nuorethan tekee näitä itsekin, eikä silloin varmasti ymmärräkään, että siinä samalla sitten markkinoidaan ja tuotetaan tupakkayhtiöille rahaa. Selailin tuossa viime viikolla taas näitä temppuvideoita ja erilaisia näitä höyrytemppujen lisäksi tuli tosi paljon vinkkejä siihen, että kuinka piilottaa vape. Ja yhdessä videossa oli suunniteltu tosiaan semmoinen juomapullokin, mihin saa sen vapen piiloon tai missä oli semmoinen irtoava pohja. Sitten on paljon videoita oli, että miten saa päästettyä sen höyryn ilmoille niin, että sitä ei juurikaan tuu sitä höyryä, eli voit missä vaan luokassa tai kotona vapetella ilman, että jäät siitä kiinni. Mutta tosiaan tämän somen avulla niin tähän vapetukseen yhdistyy sellaista jotenkin yhteisöllisyyttä, ehkä vähän samanlaista mitä perinteiseen tupakointiin aikoina, että mennään tupakkarinkiin seisoskelemaan. Nykyään se on paljon helpompaa, sitä voi tehdä siellä somessa tai sitten kavereiden kanssa hengalla ihan missä vaan, koska sitä vapetusta voi harrastaa aika hyvin missä vaan, kun se ei samalla lailla ole kiellettyä eikä näy eikä haise. Ja tämä ehkä tietysti johtaa myös siihen, että nuorille voi tulla myös sellainen ulkopuolisuuden pelko, että jos ei vapeta, niin ei ole jotenkin osa tätä trendiä, ei ole osa tätä yhteisöä eikä ole omista sitä niin sanottua iPhonea, mikä sitten kaikilla muilla on. Tässä oli vielä, no tuossa oli toi juomapallovideo kahdesta tuommoinen rautainen juomapullo, missä oli ihan tämmöinen niin kuin piilopohja ja sitten oli tehty muovipulloista vastaava halvempi versio, missä oli leikattu vaan toi alaosa irti ja sitten yhdistetty silleen tunkemalla ja sitten tuo etiketin kohdalle, kun laittaa sen vapen sinne, niin se ei näy sieltä sitten helposti. Ja sitten on niinku ihan tähän tarkoitukseen sitten tällaisia erilaisia tuotteita, että vaikka tämmöinen vape, mikä näyttää ihan kellolle tai auton avaimille, eli helppo varmasti piilottaa. No mitä haittaa siitä vapesta nyt sitten on? Edelleenhän tutkimustietoa on tosi vähän ja ollaan vähän varovaisia siitä, että mitä uskalletaan niin kuin, sanoa. Ei ole pystytty tietenkään niin kuin pitkällä aikavälillä vielä tutkimaan sitä, eikä ole kovin eettistäkään. Sen lisäksi niitä nesteitä on niin monenlaisia, tuotteita on niin monenlaisia, että on hyvin vaikea niin kuin tehdä jotenkin kontrolloitua tutkimusta, että mitä haittaa siitä tietystä on. Mutta tiedetään kuitenkin jo, että se käyttö haittaa normaalia keuhkojen toimintaa, alentaa niiden toimintakykyä ja semmoisia niin kuin nopeasti ilmaantuvia oireita on nämä hengitystieoireet, mitkä on ärsytysoireita, yskää, päänsärkyä. Ja nuorethan kokee nimenomaan, että nämä on aika tämmöisiä niin kuin lieviä haittoja, että mitäs haittaa yskästä on. Ja jotenkin ei osata ajatella, että mitä kaikkea se voikaan aiheuttaa pitkällä aikavälillä. Ja niin ikään toimii niin kuin tupakkateollisuuden myös tämmöisenä koekaniinina siitä, että
mitä ne sitten pitkällä aikavälillä aiheuttaa. Tutkimukset on jo osoittanut, että se voi solutasolla aiheuttaa samanlaisia muutoksia kuin vaikka keuhkoahtaumatauudissa ja sitten heikentää vaikkapa antibioottien tehoa. Ja oletetaan, että nämä lyhyt aikavälin haitat on hyvin samantyyppisiä kuin tupakoinnissa, vaikka siinä on tosi paljon vähemmän sen palamisreaktion takia niitä haitallisia aineita kuin tupakassa, tiettyjä aineita, niin joka tapauksessa pitkällä aikavälillä luultavasti ne haitat on hyvin samantyyppisiä. Voi lisätä riskiä sydänverisuonitauteihin ja sitten muihin hitaasti kehittyviin sairauksiin, niin toivotaan, että saadaan tutkimustietoa jossain vaiheessa. Mutta tosiaan se, että aiheuttaa yskää, voi tuntua nuorilta tosi vähäpätöiseltä ja pitäisi jotenkin enemmän korostaa sitä riskiä, että kun ei tiedetä, mitä se aiheuttaa, niin ei kannata ottaa sitä. Ja sitten tietysti se, että tiedetään, että se vapetus on esimerkiksi teini-ikäisillä yksi suurin riskitekijä perinteisen tupakoinnin aloittamiselle, ja silloin tietysti näihin haittoihin yhdistyy sitten perinteisen tupakoinnin haitat. Mutta se, mitä me tiedetään, niin on tietysti nikotiinin haitat aika tarkkaankin, ja nämä on ehkä sellaisia, mitä nuoret ei ymmärrä, tai varsinkin tupakkateollisuus nyt yrittää markkinoida nikotiinia myös tämmöisenä vähän niin kuin terveystuotteena, että nämä tuotteet, missä on poistettu se tupakka, on poistettu se palamisreaktio, niin näissä on enää se puhdas nikotiini jäljellä, ja sehän on hyvä. Mutta se on täysin harhauskomus, nikotiini on myrkky, hyvin haitallinen sellainen, ja sillä on tosi paljon haittavaikutuksia. Eli kaikkia tuotteita, mitkä yhdistää nikotiini, niin yhdistää sitten nämä haitat. Tässä on nyt tämmöinen kauhean näköinen kuvio. Halusin korostaa sitä, että nikotiini ei ole turvallista. Se vaikuttaa moneenkin asiaan kehossa. Tiedetään, että se on stimulantti, joka supistaa verisuonia, nostaa sydämen sykettä, kohottaa verenpainetta. Ja tämähän tarkoittaa, että silloin kun käyttää nikotiinituotteita, niin elimistö on koko ajan rasitustilassa ja rasituksen sieto myös heikkenee. Se voi altistaa myös rytmihäiriöille, ja koska ne verisuonet supistuu, niin myös hapen ja ravintoaineiden kulkeutuminen kehossa heikkenee, mikä vaikuttaa vaikkapa urheilijoilla siihen, että suorituskyky laskee, tai sitten voi sairastua helpommin ja kaikki haavat ja murtumat paranee heikommin. Ja koska se nikotiini on stimulantti, niin se voi aiheuttaa sellaisen lyhytaikaisen mielihyvän tunteen, piristää, luoda rentoutumisen tunteen, mutta se on tosi valheellinen, sillä samalla kun jotenkin kokee psyykkisesti rentoutuvansa, niin todellisuudessahan se keho on siinä stressitilassa ja se voi pitkällä aikavälillä aiheuttaa tosi paljon terveysongelmia. Nikotiini muuttaa ihan solujen toimintaa, joka liittyy erilaisten sairauksien riskin kasvamiseen. Esimerkiksi tukosriski kasvaa, sepelvaltimotauti voi kasvaa tai riski kasvaa ja diabeteksen riski. Ja tosiaan nikotiini on myrkky ja voi aiheuttaa ihan myrkytysoireita. Nämä uudet nikotiinituotteet, niin kuin vaikka vapet, nikotiinipussit sisältää usein tosi paljon enemmän nikotiinia kuin vaikka se perinteinen tupakka. Ja siksi myös myrkytysoireiden riski on tosi paljon suurempi. Tavallisimpia semmoisia lieviä nikotiinimyrkytyksen oireita on vaikka hikoilu, sydämen tykytys, heikotus, ja ne menee onneksi usein ohi itsestään sitten, kun nikotiini vaan poistuu kehosta. Ja vakavampia oireita taas on semmoinen hengitys, ahdistus, lamaantuminen, kouristukset, sydämen rytmihäiriöt, ja on hyvä puhua, että jos saa tämmöisiä vakavia oireita, oma lapsi tai lapsen kaveri, niin on syytä kyllä heti hakeutua sairaanhoidon piiriin, soittaa 112. Ja myrkytykseen voi saada monesta muustakin aineesta, niin siitäkin voi puhua kyllä ihan yleisellä tasolla. Ja miksi me ollaan syöpäjärjestöillä, miksi kaikki ehkä tulisi olla huolissaan nuorten nikotiinituotteiden käytöstä, niin on tietysti se, että nikotiini vaikuttaa aivojen kehittymiseen. Nuorten aivothan kehittyy sinne 25, ja nikotiini voi aiheuttaa ihan pysyviäkin muutoksia aivojen rakenteissa ja toiminnassa. Ja tiedetään, että nämä muutokset altistaa muun muassa tarkkaavaisuuden ongelmille, ahdistus- ja masennusoireille, ja sitten ne aiheuttaa myös sen riippuvuuden. Ja koska ne aivot kehittyy nimenomaan siellä nuorena, niin myös se riippuvuus syntyy tosi paljon helpommin kuin aikuisille. Ja nuoret ei myöskään ymmärrä sitä riippuvuuden ja tavan eroa. Tähän oli vielä nostettu tästä nuorten riippuvuudesta muutama asia.
monestihan tämmöinen niin kuin riippuvuusoireinen kärsii vaikka ärsytyksestä, kärsii ja kärsimättömyydestä, päänsärystä, ja se on semmoinen kehä, että sitten kun sitä nikotiinia käytetään, niin ne oireet häviää hetkeksi ja sitten taas pikkuhiljaa ne oireet palaa. Ja nuoret ei välttämättä ymmärrä sitä yhteyttä ja sitten käyttää vaan sitä ikään kuin sillä nikotiinilla olisi tosi positiivisia vaikutuksia, kun vaikkapa se ärsytys laantuu. Ja nuoret monesti perusteleekin, että miksi se lopettaminen ei ole käynyt mielessäkään, tämä on vaikeaa, niin on, koska se auttaa ärsytykseen tai rentouttaa. Haluaisin nostaa tähän vielä yhdelle dialle sanotuksia, mitä me ollaan käytetty nuorten kanssa, jos lapsi kotona vaikka perustelee sitä, että mutta sehän rentouttaa tai sehän auttaa keskittymään, niin millä tavalla me ollaan sitä taklattu, koska sehän on totta, että se on stimulantti ja se aiheuttaa aivoissa nikotiinireseptoroissa muutoksia, mitkä saa dopamiinia kehoon virtaamaan, ja ne lyhytaikaiset positiiviset vaikutukset, mitä ne nuoret kokee, niin se on se syy, miksi niitä myös käytetään. Mutta me ollaan sitä kuvattu sillä, että niin vaikka se voisi aiheuttaa sen väliaikaisen tai lyhytaikaisen mielihyvän tunteen, niin riippuvuus syntyy tosi herkästi, ja sitten sen riippuvuuden myötä jouduttaisiin koko ajan vaan lisää ja lisää nikotiinia käyttämään, jotta me saataisiin ne hyvät positiiviset vaikutukset. Ja vaikka toiset sanoo sen, että se auttaa keskittymään tai boostaa urheilusuoritusta, niin ollaan sitä sanotettu niin, että se voi kyllä, niin kuin voit kokea, että se auttaa keskittymään, mutta itse asiassahan se aiheuttaa aivoissa muutoksia, jotka voi pitkällä aikavälillä aiheuttaa niitä keskittymis- ja oppimisongelmia sen sijaan, että se auttaisi niiden kanssa. Mä huomaan, että mä oon käyttänyt tätä aikaa aika paljon, mutta mä voin Hannulta ottaa väliin kohta kommentteja, kun päästään eteenpäin. Joo, mutta nyt näistä nikotiinin haittavaikutuksista sitten sinne nikotiinittomaan vapemaailmaan. Ne on varsinkin siellä ihan nuorimmilla käyttäjäryhmillä tosi suosittuja. Ja tiedetään, että ne on kokeillut, on tosiaan siellä jo ihan ala-asteen ekoilla luokilla yleistynyt tai niitä alkanut tulla sinne. Ja varsinkin näihin nyt sitten liittyy niitä uskomuksia, että se käyttö ei olisi haitallista. Todellisuudessahan nämä sisältää niitä samoja haitallisia aineita, mitä ne nikotiinittomat, kaikki ne epäpuhtaudet, mitä tuolla aikaisemmin puhuttiin, ne makuaineet, ja ne altistaa kyllä hengitysvaikeuksille ja keuhkoille on tosi epäterveellistä. Ja tietysti se, että se totuttaa siihen käyttötapaan, ja tiedetään, että sitten johtaa tosi usein niiden nikotiinillisten versioiden käyttöön. Yhtenä, mikä sitä suosiota myös on selittänyt, on se, että nuoret kokee sen hyväksyttävämpänä. Kuvitellaan, että ei siitä ole vierellä olijoille tai ympäristölle haittaa, mutta on kyllä tutkittu, että esimerkiksi vapettajan vieressä istuvan veren nikotiinipitoisuus voi nousta ihan samalle tasolle kuin passiivisessa tupakoinnissa, ja se höyry aiheuttaa kyllä monenlaisia haittoja myös ympäristölle, ja ne itse laitteethan on sähköjätettä, ja nestesäiliöt taas vaarallista jätettä, vaarallisten aineiden jätettä, ja ne pitäisi osata lajitella oikein, mutta tosiasiassa niitä päätyy sitten roskana luontoon. Ja ne maahan heitetyt, ne nikotiininestesäiliöt, ne voi olla tosi vaarallisia sitten lapsille ja eläimille. Mutta Hannulta mun piti sitä kysyä, että täällä edellisdioilla, kun oli näitä erilaisia vape-laitteita, niin kuinka paljon te takavarikoitte erilaisia vapeja kouluilta, vai miten niiden takavarikoinnit menee ja mitkä on niin kuin jotenkin näyttää tutulta ja minkä tyyppisiä vape-laitteita on näkynyt ja onko ne näitä kerttiksiä ollut vai nikotiinittomia? Osaatko sanoa? No, Elina, siis meiltä nuo kuvat on hirveän tuttuja ja meilläkin niin suurin ongelma on nämä kertakäyttöiset sähkötupakat, jotka tilataan tuolta ulkomailta, niin sehän näkee, että niissä on nikotiinia, just nämä prosenttiluvut, mitä sä sanoit, ja ne henkäisymäärät, ne on ihan valtavia, että siis se saattaa vastata siinä yhdessä semmoisessa laitteessa, saattaa olla saman verran niin kuin henkäisyjä kuin on kartonkitupakka kartongissa, eli montako 200 savuketta on kartongissa muistaakseni. Tämmöisessä laitteessa voi olla saman verran niitä niin kuin henkäisyjä.
Ja kyllä niitä vaan tulee meillä tuossa, niitä on aika valtavasti tulee eteen ja siinä on se, että kun meidän käsiin tulee tuommoinen laite, kun lakihan sanoo, että alle 18-vuotias ei saa pitää hallussa tupakointituotteita tai esimerkiksi näitä nikotiininesteitä, niin kun näistä laitteista sä et tiedä, onko niissä sitä nikotiinia vai ei. Ja esimerkiksi kun poliisin haltuun tulee näitä laitteita, niin jos ei me tiedetä mitä se on, niin emme voida luovuttaa sitä tietysti kenellekään sitä. Ja jos meillä on epäilys, että ne tuotetiedot, mitkä siinä kyljessä on, niin ei pidä paikkaansa, niin emme silloinkaan voida viranomaisena lapselle luovuttaa mitään sellaisia laitteita. Että ehkä se, mitä sä tässä olet koko ajan puhunut, nämä rangaistuksethan näistä tietysti on olemassa sakkoa ja salakuljetuksesta tai laittomaa tuontitavaraan ryhtymistä, niin voi olla vankeuttakin niistä. Mutta kyllä se niin suuri, mikä näille nuorille pitäisi saada niin päähän, että se, mitä sä vedät tuonne sun keuhkorakkuloihin, niin sillä on itse asiassa aika paljon merkitystä. Että jos meillä ihmiset kulkee maskit naamassa tuolla, kun ne pelkää pöpöä kadulta tai liikennepölyä, niin sitten toiset vetää tuonne keuhkorakkuloihin nesteitä, mistä me ei tiedetä yhtään, miten ne on, tai valtavia nikotiinimääriä, niin sieltä se pitäisi saada se asia näin poliisinkin näkökulmasta, että kyllähän me noita rikoksia tutkitaan. Mutta kyllä nuo kaikki laitteet, mitkä tuossa on ja näkyy tuolla, ja ne on välillä vaikea tietysti havaita vanhempien ja koulujen, että se tuoksu on. Kyllä se on tunnistettavissa, mutta se vaatii vähän niin kuin tunnistamista, varsinkin jos niissä ei ole kovin voimakas se tuoksu. Ei samalla tavalla kuin perinteisissä tupakissa, että se haisee kilometrin päähän se. Mutta se, että noiden ulkonäkökin se on todella harhaanjohtavaa, että vanhemmat ei välttämättä edes tiedä, että niiden lapsilla on näitä laitteita hallussaan. Se näyttää ihan joltain muistitikulta tai peliltä, tai niin kuin tuossa oli hyviä kuvia. Ja on meillä sellaisiakin tilanteita, että meillä on lapsia, joilla on ollut siis kymmeniä, jopa satoja näitä laitteita hallussa, kun se myy niitä lähes ammattimaisesti, ja vanhemmilla ei ollut mitään tietoa, että sillä on näitä. Kyllä tällaista se on. Et jos olisi rikoksista sen verran vielä sanoa, mitä mä tuossa aikaisemminkin sanoin, niin sitten kun tähän nikotiinikoukkuun jää tämä lapsi tai nuori, niin se tarve saada sitä lisää, niin se kyllä näkyy tuolla. Ja sitten se helposti ajaa siihen, että rikoksen keino, joka hankitaan ne rahat, millä se laite hankitaan, tai sitten niitä hankitaan jotenkin muuten. Ja sitten tulee jo kysymykseen vakavampia rikoksia, että siellä on kiristystä, pahoinpitelyä, pakottamista, laittomia uhkauksia, ja ne on aina mukana näissä. Silloin kun lapset ja päihteet ja lapset ja laittomasti hankittavat päihteet on, niin ne on ne huolestuttavia ne poliisin näkökulmasta kokonaisuudessa. Ehkä tämän verran tästä. Joo, ja kyllä tuota, mitä puhuit tuosta riippuvuudesta, niin jotenkin ymmärtää se, että jos jossain perinteisessä tupakassa on 12 milligrammaa nikotiinia ja sitten nämä lapset vetää 50 milligrammaa nikotiinia sisältäviä nikotiininesteitä, niin se nikotiinin määrä on tosi paljon suurempi kuin mitä niin kuin meidän nuoruudessa, teidän nuoruudessa on ollut, ja silloin myös se riippuvuuden vahvuus voi olla tosi eri luokkaa. On, ja jos on ollut yhtään biologian tunneilla niin kuin hereillä koulussa, niin kun ymmärtää, miten ne keuhkorakkulat toimii ja keuhkot toimii, kun sinne laitetaan haihtuvia nesteitä, että miten se imeytyy verenkiertoon, nestekiertoon, niin sitten niin kuin semmoinen fiksu nuorikin ymmärtää, että mikä riski siinä on, että tuntemattomia aineita vedetään tuonne keuhkoputkiin. Niin sieltä sen kun saisi lapset ja nuoret ymmärtää. Joo, tähän laista niin kun nostin ihan oikeastaan sen niin kun, pääasian tällä hetkellä siinä laissa on porsaanreikiä, niitä niin kun yksityiskohtia ehkä tähän en edes nosta, mutta senkin vuoksi esimerkiksi oppilaitosten ja koulujen tai virkavallan niin kun keinot puuttua siihen ongelmaan on tosi heikot. Ja sen takia tarvitaan niin kun huoltajia ja vanhempia siihen avuksi, koska kyllähän vanhempi ja huoltaja voi määritellä omassa kotonaan tietynlaisia sääntöjä ja ottaa ne vapelaitteet haltuun ja näin poispäin, miettiä mihin se lapsi saa rahaa käyttää, joka tulee siltä huoltajalta ja vanhemmalta, niin kyllä nyt niin kuin tämä ilmiön ympärillä nimenomaan tarvitaan vanhempia ja huoltajia ja heidän valppautta, teidän valppautta tässä apuna siinä, että keskustelkaa kotona ja kattokaa löytyykö ton näköisiä pelilaitteelta ja kysykää, mitä ne oikein on.
Mutta tähän lakiasiaankin on tulossa toki muutos. Onneksi nyt sitä kehitetään ja toivotaan, että se tällä selkiytyy tämä asia sitten. Tässä on vielä muutamia nostoja sieltä meidän Kysy asiantuntijalta -palstalta. Mitä nuoret kysyy? Nämä nikotiinimyrkytykset ja pahoinvoinnit, erilaiset oireet puhututtaa. Jonkin verran tulee sitä, että on ruvennut tärisyttää, on ruvennut tullut huono olo, pyöryttää, hengästyttää, mistähän se johtuu. Ja ne on usein kuulostaa nikotiinimyrkytyksen oireilta. Sitten monet tietää nikotiinihaitoista ja tulee sitten huolissaan kysymään, että onko aivot mennyt pilalle tai kasvaako aivot enää, kun on käyttänyt ton ja ton verran tuotetta. Ja tosi niin kuin yleisin kysymys tuntuu olevan, varsinkin tällä 9-12 ikäryhmällä sen, että on tietyn ajanjakson ajan käyttänyt vapea tai tietyn verran hatseja ottanut, niin kuin nuoret sanoo, että mitä haittaa siitä on hälle jo syntynyt. Eli kyllä ne haitat mietityttää nuoria aika paljon. Sitten tuossa tuo juusto esimerkki kuvaa musta sitä, mitä aikaisemmin kerroin, että hän siinä kuvaa, että valitsenut sellaista makutiivistettä, jossa ei ole diasetyyliä ja vain vähän nikotiinia, että ei kai siitä ole hänelle mitään haittaa. Mutta niin kuin tässä on puhuttu monta kertaa, niin ei voi oikeastaan tietää, että mitä ne tuotteet sitten lopulta sisältää tai kuinka paljon sitä nikotiinia. Ja jokaisella aikuisella on tosiaan mahdollisuus ja ehkä enemmänkin nyt velvollisuus vaikuttaa nuorten terveyskäyttäytymiseen. Nuoruus on kuitenkin se kriittisin ajanjakso elämässä, milloin tämmöiset niin kuin loppuelämän terveyskäyttäytymistavat muodostuu. Ja jos siellä nuoruudessa ruvetaan käyttää tupakka- ja nikotiinituotteita, niin hyvin monella se sitten jatkuu aikuiselämään asti. Ja sitä, mitä pitempään tietysti näitä tuotteita käytetään, niin sitä enemmänkin niitä haittoja syntyy. Olisi siis tosi tärkeää käydä sitä avointa keskustelua, rehellistä keskustelua. Nuoret ei myöskään tykkää siitä, että liioitellaan riskejä, vaan kerrotaan niin kuin faktat faktoina. Ja se, että jotain ei tiedetä, niin senkin voi sanoa, että etsitään yhdessä. Ja mikäli on niin kuin aloittanut jo käytön, niin tietysti tärkeää olisi tarjota tukea siihen lopettamiseen ilman kauheita moralisointia ja muutenkin ottaa se käyttö puheeksi. Meillä on tässä tämmöinen yksinkertainen malli siihen puheeksiottoon. Se on kehitetty oppilaitokseen suunnatussa tämmöisessä puheeksioton mallissa motivoivan keskustelun pohjalta, ja siinä on ollut semmoinen kehittämishanke taustalla. Mutta kun tiedetään, että nimenomaan semmoinen pelottelu ja haittanäkökulma ei yksinään niin kuin riitä motivoimaan nuoria, niin ihan semmoisia hyviä aloituslauseita on, että aloitetaan siitä omasta huolesta. Se on ainakin totta, että sinulla on herännyt tämmöinen olo ja huoli, ja silloin sen nuorenkaan ehkä semmoinen puolustusreaktio ei nouse niin herkästi ylös. Ihan kysellä sitä, että mitä ajattelee vapetuksesta, mitkä on ehkä niitä syitä käyttää, mitä siitä ilmiöstä ajattelee. Sitten tietysti voi puhua oikeasti niistä haitoista, niistä faktoista, mitä haittaa siinä on, ja jos ei oikein faktat ole hallussa, niin voi vaikka meidän nuorille suunnatulta fressis.fi-sivustolta tai somealustolta TikTokista tai Instagramista etsiä sitten tietoa yhdessä sen nuoren kanssa. Sitten jos miettii sitä lopettamista, on jo kokeillut ehkä tuotteita, niin sen motivaation herätteleminen olisi tosi tärkeää. Ja yksi tärkein syy, mitä nuorten tämmöisessä lopettamiseen liittyvässä selvityksessä saatiin, oli, että se tärkein syy, mikä motivoi sit lopulta lopettaa, oli se, että ymmärti, että mitä kaikkea hyötyjä siitä lopettamisesta oli ollut. Eli niiden asioiden pohtiminen yhdessä sen nuoren kanssa voisi olla se, mikä sitten motivoi ja saa lopettamisintoa. Ja vaikka ollaan tosi avoimia, kannustavia, motivoivia ja pyritään semmoista ylhäältä päin moralisointia välttelemään, niin kuitenkin on tärkeää myös ihan rehellisesti sanoa ja jossain vaiheessa tuoda se ilmi, että kuitenkaan vaikka tässä näin hyvässä hengessä keskustellaan, niin sitä vapetusta ei hyväksytä alaikäiselle. Ja että silti ollaan tukena, jos nuori sen haluaa lopettaa. Mutta tosiaan vanhempi ja luottoaikainen voi olla tosi tärkeä linkki tässä nuoren tukena.
Tässä on esitelty vielä nämä meidän nuorille suunnattu Freshies-sivusto, sitten on Freshies Edu-sivusto, jossa on aikuisille tietoa, vaikkapa uudet artikkelit nyt näistä vapeista ja nikotiinipusseista. Meillä on tietysti erilaista tämmöistä niin kuin julistemateriaalia myös, mitä voi hyödyntää. Ja sitten mulla oli täällä lähteet. Ja sitten Hannu voi ottaa estradia ja kertoa, mitä jäi sanomatta. Kiitos Elina. Ei mulle hirveästi jäänyt sanomatta. Se on sitten hyviä kysymyksiä ja pääsin komppaamaan sun settiä. Niin oikeastaan jos joku kysymys on, niin vastaa niihin. Että... Joo, tässä vaiheessa kello alkaakin olemaan jo 10 minuuttia aikaa, niin tänne on tullut aika paljonkin meillä kysymyksiä. Moni niistä liittyy just tuohon lainsäädäntöön, mutta esimerkiksi, mitäs me voitaisiin kysyä. Täällä on ehkä tämä, mitä me voitaisiin esittää ensimmäisenä vaikka Elinalle, jos mennään niin kuin järjestyksessä täältä, niin en tiedä, osaako Hannu vastata tähän paremmin, että eroako Uudenmaan kuntien vape-tilanne jotenkin toisistaan vai onko lasten ja nuorten vape- ja nikotiinipussikäyttö samanlaista joka puolella uutta maata ja onko varmaan sitten ne lieveilmiötkin, näyttäytyykö ne eri tavalla Uudenmaan alueella vai ei? No mä voin aloittaa sen, minkä mä tiedän, että en ole kovin tarkkaan niin kuin, eri kuntien tilastoja katsellut. Se, mikä on niin kuin huomattu, minkälaista viestiä meille on tullut, että tämä vape on niin kuin selkeästi tällä niin kuin nuoremman ikäryhmän tuote, ja sitten taas näyttää siltä, että täysi-ikäisillä, esim. Armeija-ikäisillä taas nikotiinipussit on alkanut korvaamaan nuuskaa, tai vaikka toisella asteella on se nikotiinipussi nyt sitten ehkä suositumpi. Mutta en tosiaan osaa mitenkään alueittain nyt sanoa, että varmaan sitten tuolla Lapissa päin alkaa olla erilainen tilanne, kun siellä on rajat Ruotsiin lähellä. Mutta mitä Hannulle, minkälaista viestiä on tullut kentältä? No nyt mä tietysti poliisina niin on vaan Länsi-Uudellamaalla silleen vaikea sanoa. Tietysti kyllähän tämä on ihan samanlainen ilmiö kuin kaikki muutkin ilmiöt, eli ne ilmiöt, mitkä nuorten parissa liikkuu, niin kyllä ne hyvin samanlaisena näkyy koko alueella, siis esimerkiksi ajattelee Uuttamaata tai Suomea. Ja tietysti voimakkaampina siellä, missä on enemmän nuoria ja varsinkin ne lieveilmiöt, niin voimakkaampina siellä, missä on enemmän nuoria. Mutta kyllä tämä vapetus, niin pikkupaikka, kun some on tehokas väline levittää asiaa, niin on ihan samat ilmiöt on kyllä koko alueella. Joo, seuraavaksi tuolla olisi sellainen kysymys liittyen just tähän terveysaspektiin, että onko näillä tuotteilla millainen vaikutus hampaisiin, ihmisen hampaisiin? Osaako Elina siihen vastata? Joo, itse asiassa nuoretkin kysyvät tosi usein meiltä, että jos käyttää vapea, niin huomaako hammaslääkäri, tai jos käyttää nikotiinipussia, niin huomaako hammaslääkäri. Se, mikä tiedetään, on, että nikotiini heikentää verenkiertoa myös ikenissä hampaiden ympärillä, ja se voi löystyttää vaikka hampaiden kiinnityskohtia. Eli se olisi tämmöisen niin kuin hapen verenkierron heikkenemisen kautta, miten nämä uudet tuotteet sit vaikuttaa. Ei ole mitään niin kuin tutkittua tietoa. Minun tiedossa on kuullut esimerkiksi hammaslääkäreiltä, että nikotiinipussit näyttäisi aiheuttavan ihan samanlaisia vaurioita kuin vaikka nuuska, mutta tosiaan tämä ei ole faktuaalinen tieto, mutta tämmöisiä kuulopuheita. Ei ole tutkittu vielä tätäkään aspektia. Joo, täällä justiin paljon oli tuohon, just niin kuin sanoin, niin lainsäädäntöön liittyviä asioita, ja siitä voin sen verran sanoa, että tällä hetkellä hallituksen esitys tupakkalain muuttamisesta on lausuntokierroksella, jossa sitten myös näihin vapeihin ja nikotiinipusseihin ja muihin nikotiinituotteisiin ollaan rukkaamassa lainsäädäntöä, eli se on niin kuin työn alla, mutta me voidaan just tuossa, kun luvattiin, että tehdään kooste näistä kysymyksistä, niin kannattaa käydä parin viikon sisällä jokaisen Uudenmaan hyvinvointialueen YouTube-kanavalla, plus sitten myös siellä hyvinvointialueen nettisivuilla uutisissa katsomassa, että
minkälaisia vastauksia olette saanut kysymyksiin. Sitten täällä ehkä Hannullekin vähän, mä en tiedä kumpi teistä osaa tähän vastata, mutta onko näissä vapeissa esimerkiksi paljon myös näitä laittomia aineita, kuin esimerkiksi vaikka fentanyyliä tai kannabista tai tämän tyyppisiä aineita? Onko sellaisia löydetty? No Hannu sen verran vastaa, että kun ongelma on just se, että niitä tuunataan ja niihin laitetaan ja osaan pystyy sen nesteen vaihtamaan ja osa väkisin niihin työntää erilaisia aineita, niin varmuudella niistä voi löytää ihan mitä vaan. Ja silläkin syyllä, että kun ei kaikkea tiedetä, mitä niissä on, kun me ei tiedetä esimerkiksi niiden valmistuspaikkojen olosuhteita, että niin kuin kärjistää voisi sanoa, että aikanaan salakuljetettu tupakka saattaa olla sellaista, että se on harjattu lattialta tupakan jäämiä ja laitettu tupakan sisään, niin me ei tiedä yhtään millaisissa astioissa näitä käsitellään, näitä nesteitä, missä ne pakataan, niin mitä siinä on edellisellä kerralla käsitellyt siinä samassa astiassa, niin kyllä niistä voi löytyä ihan niin kuin sattumaltakin tavaraa. Mutta se, että niin teollisesti joku laittaisi fentanyyliä, joka siis on äärimmäisen vaarallinen huumausaine, niin en usko. Mutta se, että niin kyllä nämä tuunajat, niin mitä mielikuvitus vaan keksii, niin niihin voidaan laittaa. Joo, ja maailmalla taitaa olla suositumpia ne sellaiset niin kuin kuumentavat laitteet, jotka vaikka just jotain kannabislehteä tai tupakkaa voisi kuumentaa ja ei polttaa, vaan kuumentaa ja sitten sitä höyryä hengitellään, mutta ne ei olla vielä Suomessa kauhean suosittuja. Joo. Sitten Hannulle vielä varmaan liittyen kysymyksiin ja sitten sen jälkeen yksi nopeasti vielä Elinalle, eli milloin voi ottaa yhteyttä Ankkuri-tiimiin, esimerkiksi jos perintäasioissa tulee vaikeuksia? No silloin kun kyse on rikoksesta, niin kuin puhutaan pahoinpitelystä tai kiristyksestä tai uhkailuista tai painostuksesta tai tullaan kotiin, häiritsee kotirauha, niin silloin yhteys poliisiin suoraan tekee rikosilmoituksen niistä asioista. Et se on niin kuin, millä se poliisin tietoa tulee. Mutta kaikista semmoisia niin kuin nuoren tai lapsen niin kuin jorojäljille joutumista, semmoista, missä tarvitsisi apua sen lapsen, että siellä on jotain siinä elämäntilanteessa on väärillä jäljellä tai on jotain vapen käyttöä tai päihteisiin tai muihin liittyvää, niin Ankkuri-tiimi voi ottaa milloin vaan yhteyttä. Se on hyvin matala se kynnys. Et sinne vaan sähköposteihin sieltä sen Ankkuri-sivujen kautta tai hyvinvointialueen kautta tai poliisin kautta, niin kynnys on matala. Kyllä siellä sitten tehdään niitä arvioita ja ollaan yhteydessä. Että sitä ei pidä niin kuin epäillä, että milloin sinne. Mutta silloin kun on kyse rikoksista, niin kyllä mä kehottaisin olemaan heti yhteydessä poliisiin, että poliisi on se, joka sitten taas niihin vaikuttaa. Se ei sulle sitä ankkuria, että poliisihan tekee yhteistyötä ankkurin kanssa, mutta ei saisi jäädä senkään kanssa odottamaan. Hyvä, kiitos. Sitten viimeinen kysymys täältä, että nuori kertoo, ettei pysty lopettamaan vapen käyttöä tuosta vaan, niin millaista käytännön apua vapen käytön lopettamiseen on saatavilla? Niin osaako Elina tähän jotain sanoa? Joo. Niin kuin sanoin, niin nikotiiniriippuvuus voi olla tosi vahva ja voi olla, että jos on pitkään jo käytetty, niin se lopettaminen ei tuosta noin vaan onnistu. Meillä on Presisen sivustoillakin nuorille suunnattua ohjeistusta lopettamisesta. Siellä on lopettamisen polku vaikkapa just vapeen liittyen. Siellä hyvin seikkaperäisesti neuvotaan, miten voi toimia ja mitä asioita kannattaa pohtia ennen kuin lopettaa ja mistä voi saada sitten tukea siihen sen lopettamisen tueksi. Tietysti sitten äärimmäisissä tapauksissa voi terveydenhoitajan, kouluterveydenhoitajan tai muun kanssa miettiä, että onko nikotiinikorvaushoidosta sitten, onko se jo, se ei ole yleisesti nuorille se suositeltu vaihtoehto, mutta silloin jos on vahvasti nikotiiniriippuvainen, niin silloin kyllä on mahdollista saada. On erilaisia sovelluksia, ryhmiä, mitä voi itsehoitoapuna käyttää. Löytyy vaikka sieltä meidän sivustolta. Ja paljon tukea varmasti kaipaa ja niitä motivaation löytymistä, että
millä perustelee niissä vaikeissa hetkissä, kun kaikki muut vapettaa ja jää ulkopuolelle, niin millä silti perustelee itselle, että on niin kuin parempi valinta olla vapettamatta. Joo. Kiitos. Meillä olisi nyt niin kuin ilta pulkassa, minuuttia vaille ollaan ja palautekysely on nyt tuolla chatissa. Mä toivon, että käytte vielä vastaamassa, niin näin me voidaan Uudenmaan tasoisestikin erilaisia tietoiskuja kehittää. Eli suuri kiitos teille kaikille, kun tulitte tänään kuulolle ja etenkin tietenkin Hannulle ja Elinalle, kun tulitte meille kertoa näistä teemoista. Ei muuta kuin hyvää illanjatkoa ja hyvää jouluaikaa teille kaikille. Hei hei! Kiitos. Kiitos.